Hyvää iltaa. Olen Lappeenrannan tallitonttu Taavetti ja tässä on kollegani Touhu. Kollegani Touhu. Kuitenkin eilen oli Suomen 91. itsenäisyyspäivä. Sanoinko sen oikein? 91. itsenäisyyspäivä ja juhlimme sitä aika rankasti ja kaikki ponit nukkuvat. Soisut sammuu, kaikki väkiin nukkuu. Mutta tietenkään ja kuitenkaan yhtään kupillista alkoholia emme nostaneet. Minä en nostanut. Kuten sanoin, kaikki täällä tallissa nukkuvat, joten minä voin kaikessa rauhassa istua täällä emon korvien välissä. Mä oon muutenkin ollut aika tyyni ja seesteinen täällä tallissa jo pidemmän aikaa. Maailmassa rauha ja ihmisillä hyvä olla pätee myös hevosiin näin joulun alla. Kuitenkin alan jo pikkuhiljaa kyllästyä sellaiseen. Kaipaan nuoruusajan seikkailuja ja sitä jännityksen tunnetta vatsassa. Kaikkea sitä ihanuutta, mitä nuoruus toi. Mutta hei, mitä sanoisit, jos lähtisit kanssani jouluseikkailuun? Hienoa, sain kaverin, nyt mennään. Mä on muutakin kuin tunturi ja lunta. Sinä tulitkin jo. Meitin tässä sopivia aineksia meidän seikkailullemme ja tulin siihen tulokseen, että kannattaisi päästä pari hupipeikkaa tallista irti. Ehkä Narkki ja Karva, he ovat nimittäin aika eteviä näiden seikkailujen kanssa. Ajattelin, että jos olisin keksinyt jonkun paremman sanan taas, kun käytän seikkailua koko ajan, mutta seikkailu on oikein mainio sana. Ehkä vain avaan tallin oven ja he hoitavat loput. Luulen niin. Jouluyö. Juhla. Tallin ovi on auki. Minun ei tarvitse tehdä enää muuta. Työni on tehty. Nyt annetaan poneille pallo. Joulun taikaa odotellessa. Mä olen ulkona! Mitä? Miten sä oot ulkona? En mä tiedä. Ovi aukes. Mä oon ulkona. Näin. Keksitään minä ratkaisua. Tämä riittää minua. Turkki, mä yritän nukkua. Hei. Kuule, mitä mentäs pihalle? Meidän tallin ovi on auki. Joo, mennään pihalle. Mennään. Hiljaa. Muista toki mun lumikin ruususen varmaan. Täällä on hirveästi lunta. On raskasta. Ja punahilkan. Joo. Sudenkin. Matkaa vielä. Mutta me kyllä mennään. No niin. Nyt aloitetaan. Laitatko sen nyt pois päältä? Joo. Hyvä. Avaa hirruntasi. Avataanko vielä toisen kerran? Niin vaan ylös. Muikeaa. Kerrassaan. Muikeaa. Minustakin. Mikä on päivän ohjelmamme? Päivän ohjelma on... Karvaponi ja... Narkki Hihuli esittää Pollemänin. Oletko aivan varma? Melko 100% varma. Ihan niin kuin joku olisi tullut sisään. Tänä jouluna saada lahjoja. Pidetään mukana. Tänä jouluna saada lahjoja. Teen mitä vaan. Hyppään esteet juosten kierran. Jos niin mä saan sinut lahjomaan. Mut teen sulle sen pienen lahjan uuden veroisen. On Pollemään kova kuntoinen
Tahdon pukittaa, voin se tunnustaa. Saanko ehdottaa, lahjoja minulle. Tule ja vie minut kuuselle ja lahja vuorelle jatkoille. Siitä talliin ja kauralle. Tänä jouluna saada lahja. Tänä jouluna saada lahjoja. Varovasti, ettei koristeet taas räjähdy. No räjähdy 3 kertaa aikaisemmissa harkoissa. Hupsi. On joku muu, joka kavioihin kompastuu. On Pollemää, lähden uuteen nousuun. Väsähtää hirmun aamuudelle tunnit nää. Vain yksi jää, silloin tölttäämään. Tahdon pukittaa, voin sen tunnustaa. Saanko ehdottaa, lahjoja minulle. Tule ja vie minut kuuselle ja lahja vuorelle jatkoille. Siitä talliin ja kauralle. Tänä jouluna saada lahjoja. Tänä jouluna saada lahjoja. Tänä jouluna olen pukkina, glöggi on vahvaa ja osien heikkona. Kaviot hakkaa kun rummusoittajan, mutta tänä jouluna olen pukkina. Tänä jouluna aion toimia, näyttää joulupukin paran ja kaikkea. Ihana hori ja ihana tammaset, tänä jouluna juhli hevoset. Kuka se oli? Oli. Ei kai siinä mitään meno, mutta tuossa se tilaa meidän esitys. Tahdon pukittaa, voin se tunnustaa. Saanko ehdottaa, lahjoja minulle. Tule ja vie minut kuuselle ja lahja vuorelle jatkoille. Siitä talliin ja kauralle. Tänä jouluna minä jo sanatiot sekaisin, kaikki mukaan vaan. Tänä jouluna saada lahjoja. Tänä jouluna saada lahjoja. Mossa! Tänä jouluna saada lahjoja. Kiitos. Siinä sitten oli ei niin mahtava seikkailumme, mutta ainakin minulla oli riemukasta ja hauskaa ja niin taisi olla poneillakin. Nyt passitän heidät takaisin nukkumaan. Kannattaa sinunkin mennä aikaisin. Hyviä joulunjatkoja. Nähdään ehkä ensi vuonna. Kiitos. Ei. Luuletko mulla pääsee asiaan minusta eroon? Ei pääse. Muista katsoa myös tonne klippi. Se on pilalle menneistä kohtauksista ja kaikesta tästä kuvausrumbasta, mitä saimme aikaan, kun pojat tekevät omaa musiikkivideotaan Pollemänistä. Ja uskokaa joulupukkiin. Se ei ole oikeasti Sky. Uskokaa siihen. Hei hei.